Päällimmäiset fiilikset on totta kai superpositiiviset. Tämä on ollut pienestä pojasta asti unelma ja sitä kautta, kun on kasvanut vanhemmaksi, niin tavoite. Ja totta kai päällimmäisen fiilis se, että on tärkeät matsit edessä ja pääsen mukaan jo tässä vaiheessa, niin ihan huippujuttu. Mä sain kuulla Tokelta, joka on tässäkin tietenkin valmennusryhmässä mukana. Hän sanoi tuossa maanantai aamulla palaverin jälkeen, että on mukana. Ja se oli Toke, tietenkin tuntien Toke, niin katsoi mua silmiä ja kysyi, että oletko valmis tähän. Mä vastasin, että joo. Totta kai Rive oli soittanut mulle aiemmin edellisen viikolla, mutta ei ollut vielä varmaa tietoa ennen sitä. Oli huippuhetki sekin. No, voi sanoa, että on ollut niin kuin nousujohtainen kausi. Alkukaudesta loukkaantuminen piti sivus melkein kesäkuuhun asti ja sitä kautta sitten treeneissä kovaa työtä ja sitä kautta murtoa tuon avaukseen, niin ei pysynyt kärsivällisenä ja luottanut siihen omaan tekemiseen, niin sitä kautta niin kuin tullut tehoja ja näyttöjä saanut annettua. Tosi hyvin fiiliksille, että tuossa äsken kuultiin just, että millaisia katsojamääriä molempiin peleihin on tulossa ja sitten ne kesäkuun ottelut näki itsekin, millainen tunnelma siellä Olympiastadionilla oli, niin kai se pitää vaan itse sit kokea, että vaikea tässä vaiheessa sanoa, mutta totta kai super tyytyväinen ja odottavainen fiilis niitä matseja kohti.